No terve! YouTube-kanavan 13 000 tilaajan kunniaksi tänään pyörähdetään vähän keittiössä leipomishommissa. Meillä on luvassa tänään riisipyöröjä leivotaan 13 000 tilaajan kunniaksi. Ja ennen kuin aloitetaan, niin meikäläinenkin on nyt saanut lahjan. Kattokaa tätä. Tadaa! Eli nyt on meikäläisilläkin essulaitto päälle. Ei tarvi ilman essua. Me silloin edellisellä videolla, kun me pikkusen sanoin, että me on vähän katteellinen, kun äitillä on niin hieno essu, niin eipäs mennyt pitkään, kun posti kiikutti minullekin tämmösen. Eli kiitoksia vaan siskolle taas. Onpa hieno. Tää on tämmöstä niinku farkkukangastyylistä. Niin. Aloitetaan siitä, että me ollaan saatu ystävältämme Helenalta tämmönen ihmeellinen riisipuuron ja muidenkin ruokien valmistuksen tämmönen kotikokkipataa. Haudutuskattila. Tämä on erittäin hyvä, kun minä olen aina valittanut, että minä paistasin piirakoita vaikka joka päivä, mutta kun kuka keittäisi sen puuron, niin nyt se keittäjä tuli tähän meidän pöydälle ihan itseksi. Ja tähän ei tarvitse kuin aineet laittaa ja pari kertaa käydä pyöräyttämässä tunnin aikana, niin jopa tuli hyvä riisipuuro piirakoille ja pyörösille ja nyt me tehdään pyörösille. Tämä on tosi hyvä, kun ei tarvitse vahti eikä varmasti pala pohjaa. Ja ohjeessa sanotaan, että voi pikkusen niin kuin oivarinilla tai öljyllä tai millä kuka haluaa, niin pitää tätä pikkusen tälleen pyöräyttää tätä pohjoa, että se niin kuin voittoa. Se on savipata. Tämä on savipata. Ja tässä voi tehdä muitakin ruokia, mutta minä en ole ehtinyt vielä testaamaan tätä niin kuin pataruuvissa ja tämmöisissä keitoissa ja tämmöisissä. Että se kypsyttelee sen hiljalleen itseksi ja siihen laitetaan nyt tällä kertaa vain litra maitoa. Ja sitten minulla on tuommoinen mittakuppi, millä minä aina siihen litraan sen 1,5 desin verran sitten laitan tätä riisiä. Näin. Ja sitten pikkusen näin, hämmennetään. Sitten viimeksi laitetaan se suola tietenkin, niin kuin puuro on normaalistikin. Ja nyt se jätetään siihen muhimaan ja annetaan sen. Siihen voi käyttää myös pikkusen voita, mutta meillä on nyt tässä voitelussa voita, niin nyt tehdään ihan tälleen perinteisesti. Sitten laitetaan kansi päälle. Noin. Nyt siinä on tunti. Ja nyt se annetaan olla ja sieltä tulee valmis riisipuuro. Sitten siinä puolen tunnin, minä olen kokeillut, että minä olen kerran tai kaksi aina vähän käynyt hämmentämässä sitä. Mutta ei tarvitse vahtia, ei tule yli eikä ali. Joo, eli siitä hyvä, että ei tarvitse olla hämmentämässä jatkuvasti. Joo. Ja leipomisen jouduttamiseksi, että päästään heti alkuun, niin äiti on tehnyt riisipuuron valmiiksi meille. Eli siellä on nyt se teit tänä aamuna ihan nopeasti kattilassa niin, pienen määrän. Tämä on nyt tehty pieni määrä tätä varten ihan kattilassa, semmoinen vajaa litra. Tässä on nyt sitten semmoinen 0,5 litran verran suurin piirtein on nyt tehdään nyt tämmöinen pieni taikina, niin tämmöistä tavallista maitoa. Tämän voi tehdä laktoositomankin maitoa, mutta tällä hetkellä meillä ei ollut laktoositonta maitoa, niin tehdään ihan tavalliseen tuommoiseen punaiseen maitoon. Minä lämmitän nyt ensin tämän maidon ja sitten pyöräytetään se taikina ja se ei kauan kohoa sitten, Joo. kun päästään leipomaan, kun puuro on valmis. Nyt se on sopivan lämmintä tämä maito ja sitten se laitetaan tähän, nyt tehdään ihan käsillä. Onnetakin meillä on millä pyöritellä, mutta nyt tällä kertaa tehdään ihan tälleen perinteisesti, vanha-aikaisesti käsillä. Vähän suolaa. Suolaa semmoinen teelusikan verran tähän reilun 0,5 litran noin. Eli tämä on niinku 0,5 litran taikina. Tämä on 0,5 litran taikina, joo. Ja nyt sitten minä laitan kuivahiivaa tähän nyt pikkusen reilummin, että nopeutetaan tätä. Minulla on 3 pussia tähän. 2 siihen riittäisi normaalisti, mutta laitetaan nyt, että saadaan vauhtia vähän tähän hommaan. Niin. Nyt on mummolla turpohiivat muhimassa siellä. No pitääkin kohumaan. Kyllä, tästä se lähtee. Eli se on semmoista nyt reilu kädenlämpöistä se maito. Joo, reilu kädenlämpöistä sen takia. Ja sitten vaikka sanotaan, että kuivahiiva pitää laittaa jauhoihin, ohjeessa sanotaan, sekoitetaan jauhoihin, vaan minä kun on tämmöinen hutilus, niin minä aina panen vaan suoraan sen tuohon nesteeseen ja ihan yhtä hyvin kohoa. Ei ole mitään ongelmaa.
Siinä on nyt sitten suolat. Ja sitten siinä on minä luulen, että semmonen, kunhan nyt katsotaan, siinä on 3 ja 4 ja tästä tuli nyt suurin piirtein 5 dessiä on siinä tätä jauhoa, mutta katsotaan siihen, ehkä pitää panna pikkusen vielä lisää. Se nyt vähän riippuu, katsotaan. Ohjeiden mukaan 0,5 litraa 5 dessiä riittää, mutta se vähän riippuu jauhoista aina. Nämä sunnuntaijauhot kohoo turpoa aika hyvin, että luulen, että on aika hyvä. Tämä sitten sekoitellaan ja sitten laitetaan pikkusen öljyä tai rasvaa. Minä käytän nyt oivariinia, kun sitä nyt on tässä. Tästä pannaan tämmönen, olisiko desin verran, suurin piirtein desin verran siinä rasvaa sitten. Ja nyt nämä sekoitetaan ja sitten jätetään kohoamaan. Mutta kunnolla sekoitetaan. Se on aina se leipomisen taika. Toki tämän taikinankin voi tehdä edellisenä päivänä jo jääkaappi. Mutta myö nyt tehdään tässä nopeasti tälle. Sieltä hoit sitä penkkiä, jotta sitä joo. Minä aina istun ja sitten me istuillaan vatkoon sitä tässä. Mutta sitten toinen juttu, niin tämän voi tehdä gluteenittomallakin versiona tämän riisipyöräsen. Eli äiti teki joskus vieraille ja me itse tykkään niistä paljon enemmän. Mutta me ajateltiin, että otetaan tämä ihan perusversio tälle videolle ja jossain vaiheessa sitten voidaan tehdä se gluteenitonkin juttu. Gluteeniton laktoositon versio. Nyt sitten tämä on valmis tuohon kohotukseen ja se jätetään tähän pöydälle. Ja tämän kohottamisen nopeuttamiseksi voidaan toki laittaa joko kansipiele tai muovipussi tai joku, niin se vielä nopeammin sitten kohoaa, että eikä kuorettu tupin takaa sitten tuossa niin paljon. Tuo laitetaan, niin se vähän nopeammin sitten joutuu. Mites mamma tuosta riisipuurosta, niin onko se niinku ihan perusriisipuuro, mikä on vaikka sen puuroriisin pussin kylässä se ohje? Joo, tää on ihan tavallinen riisipuuro. Mutta semmonen tuli mieleen, että jos haluaa nopeasti riisipuuroa, niin tähän pyörösiin sopii erittäin hyvin myöskin se riisihiutale. Mutta sen hiutaleen kanssa pitää olla varovainen sillä tavalla, että sitä ei saa keittää niin pitkään kuin siinä ohjeessa sanotaan, jos sen käyttää niin kuin pyörösiin tai piirakoihin. Se käy myös Karjalan piirakoihin. Se on aika hyvä pyörösissä se riisihiutale ja sitten se säästää aikaa. Niin, sinä olet sitä jonkun verran käyttänyt. Minä olen käyttänyt aika paljon sitä riisihiutaletta. Topin terveiset tähän väliin. Miten meidän Topsukka-poika? Voi Topsukka-poika, meidän vanha pappa on kyllä niin väsynyt, että tämä ei paljon, Toppi ei nyt kiinnostaisi paljon kameralle esiintyä. Semmoinen on Topin reaktio. Täällä tulee siihen. Kurkisti ja sitten kun näki, että ai se sen kameran kanssa, niin painopiänsä piilaa. Ei halunnut esiintyä. Ja nyt päästään lyömään näpit taikinaan. Yes. Yes. Nyt on taikina kohonnut tarpeeksi. No niin, eli se on aika vahvasti. Suunnilleen. Siellä on mummon turpohiivat tehnyt taikojaan nyt. Mummon turpohiivat. Niin. Ei ne ole hyvin voimakkaasti hiivaselta maistunut, vaikka hiiva on reilun. Niin, ja heti syötynä ei ole yhtään. Tämä on aika pehmeä nyt tämä taikina, niin se pitäisi pyöröisiä ollakin, että se saa olla vähän pehmeämpi kuin normaalisti. No pulla taikinan veroinen suunnilleen tästä, niin se on niinku semmoinen aika sopiva. Ja sitten minä otan aina, minulla on tämmöinen pyörösien tekkoa varten, niin semmoinen oma muotti. Tämä on semmoinen takkuun varma muotti, tällä sitten tehdään. Ja toki tämän pyöröstaikinankin voipi kaulita, mutta kun ne sanoo, että se rakenne tulee parempi, jos sen taputtelua, niin sen takia se olisi niin kuin hyvä, että ihan vaan taputella ja läpytellään vaan, niin siitä tulee tosi hyvä. Noin. Ja sitten kun se on tämmöinen vain puolen sentin taikina suurin piirtein, niin sitten käy ottamaan vaan muottia. Ja Lasse saapi tästä sitten tehtävän, niin minä annan sinulle
Sinä saat nostella niitä pellille tuonne, tai he tehdä niitä. Ota se vaikka ja tien niitä. Niin Ai niin, no sitä se ei kannata pikkusen hyvin on tällä tekeminen. vettä. Ei kannata vettä. Paikallaan vaan ja sitten... Joo, mutta sitten jos näin käy, niin sitten sitä voi tälleen vähän taputella, niin sitten Noin. siitä tulee ihan hyvä. Nyt kyllä, minä tästä kuulen nyt, kun Selvä. minä pääsen jyvään. Siinä selviit siitä. Alkaa Ehkä sinä homma siitä jekkasella. selviät. Nämä on niin nopeita herkkuja tehdä, että näissä ei kauan vie. Ja tosiaan, jos haluaa käyttää vielä nopeammin, niin sitä riisihiutaletta, niin se on äkkiä pikku lämpimäisiä ja herkkuja. Ja sitten se viimeinen pellille. Noin. Siinä on viimeinen Nyt pelti on pelti täynnä. valmis. Ja sitten pieni hetki odotellaan ja sitten laitetaan tähän. Oikeastaan tämä on niin hyvin kohonnut tämä taikina, että vaikka tämän puuron laittaisi heti kohta tuohon, mutta uuni kestää nyt hetkeä, että odotellaan pikkusen aikaa. Niin tosiaan tuossa tuli nyt vielä semmonenkin vinkki, että jos tullaan vahingossa tehty liikaa taikinaa, että eihän tästä jaksa tai riisipurro loppuu, että ei riitä kaikille pyöröjä tehdä, eikä kehtoo käydä mitään pizzaa paistamaan, niin tuostahan saa tehtyä tuosta taikinasta vaikka hiivaleivä. Ja sämpylät. Niin, tai sämpylöitä, joo. Niin. Eli samaa taikinaa käy. No niin, niistä tuli just 2 pellillistä. Ja sitä saa semmoisen 35. 35 pyöröstä puolen litran taikinasta. Suurin piirtein. Se on varmaan se 35, 40, Niin. riippuen minkä kokoisella. Niin, riippuen minkälaisella muotilla ottaa tai tekeekö miten. Voi ne käsinkin taputella ja tehdä pötkylän ja siitä käsin taputella, mutta tämä on kätevä. Ja se tulee nopeasti ja kerralla, eikä ei vie aikaa niin paljon. No niin, uuni alkaa joutua. Joo. Nämä on kohonnut. Ne on kohonnut sopivasti nyt ja uuni on kuuma. Nyt laitetaan puuro näihin päälle ja sitten uuni. Pääseekö Lasse vähän sotkemaan Pääsee. puuroon? Lasse Hieromaan pääsee. puuroon. Niin. Nyt Hirvisti. Lasse rupeaa hieromaan puuroa tuosta. Eli puuro on pikkusen kerennyt jäähtymään. Niin pikkusen on kerennyt, mutta nyt me tehdään tästä. Kyllä ne kauniit tulloo, ei niitä tarvitse Niin, mutta vaikka ne- mitä sillä pystynyt, jos se on jäähtynyt liikaa? Jos se on jäähtynyt, niin sen voi laittaa mikroon tai varovasti levyllä lämmittää, jos on teräskattila. Minkä takia se pitää olla lämmin? Siis onko se Sen notkeampi vai? Sen takia vain lämmin, että siitä tulee kauniimman näköinen. Jos ihan kylmä puuro laitetaan siihen, niin kuin piirakoihin laitetaan, niin se ei ennätä tuossa ajassa, minkä se uunissa on, hiivataikinan päällä, niin se jääpi vaaleeksi se pyörönen. Siinä on vaan ihan värikysymys. No niin. Muuta se ei makkuun vaikuta mitään. No niin, Jallas. Se on semmoinen hifistelyhomma. Niin. Sitten tästä se alkaa. Semmoinen ruokalusikallinen suurin piirtein, riippuen minkälainen lusikka, niin laitetaan tälleen, että vähän reunoja jää näkymään. Tämmönen. Suurin piirtein tuolle, että puoli senttiä jää tuosta reunasta, eikä se ole niin nuukoa, se voi olla enemmän tai vähemmän. Ne on yhtä hyvän makuisia, vaikka menisi vähän reunoillekin, mutta Nyt Lasse pääsee niinkö? nyt Lasse pääsee tekemään. Silleen vaan siitä sitten. Eikä sillä ole ihan niin nuukoa, minkä verran sitä puuroa siinä on päällä, mutta tuommoinen No miele hyvä ehkä siihen lusikallinen. Vähän vain jo se iso Menkö lusikka, vähän vähän liikaa? vähän liikaa. Mä oon laittaa toiselle sille pyöröiselle sen sitten. Tätä pitää veissä kastella. Niin, Eli- kun puuro on tälleen kovettunut, niin kun on tullut vähän tuommoinen, On Ehkä. tää aika napaa. jos se olisi löysempi, niin sitten, no sitä voidaan löysyttää vaikka tällä kuumalla veellä kyllä. Tässä on Tiedänkö tämmönen mie siitä kikka. semmoista? Tiedän vaan, mie voi hämmentää. Hämmennä. Tätä saa vähän, jos tuntuu liian kovalta, niin kuumaa vettä. Kiehuvalla veellä, siis keitetyllä veellä voi sitä pikkusen löysyttää. Ja sitten se on helpompi levittää ja eikä se siitä kuohu mihinkään. Siihen voi ottaa toisen lusikan kaveriksi, jos haluat. Sekin helpottaa Saattaisi sitä olla, tää hommaa. on nimittäin, nyt on nimittäin meikäläisen. Niin. Meikäläinen on vähän nyt haasteessa tämä. Tuleeko siinä kanssa. haastetta mukaan? Vaikeimpohan tää on, kun Piirakoin. piirakoin tekee. Ei, kun se on ihan vaan tottumiskysymys. Minusta se on niin No nopeeta, kun siis se... tässä on ehkä se, että piirakan kuori on, tää kun myötäilee, kun tää painuu tässä alla. niin. Hiivataikina painuu alla, niin se ei ole niin. Kyllä siihen kahon, kun oppii sen käytön, niin siitä se on vaan kiinni. Harjoitus tekee messä. Harjoitus tekee mestareita. Meikäläinen ei ole nimittäin riisipuuron ystävä, siis syöntipuuron. Et me en ole ikinä, me oon aina inhonnut riisipuuroa pöörösissä ja
piirakoissa on tosi hyvää, mutta semmoista niinku keitettyä puuroa, niin kuin joulupuuroa ja muu, niin ikinä en ole. Mä muistan koulussa, niin kun mä en pystynyt oikein ymmärtämään sitä, että miten pystyy niinku tommonen riisistä ja maijosta keitetty sotku mössö olemaan niinku pääruokana, niin kyllä se ennemmin sitten oli semmoista ruisleipäpäivää meikäläisellä silloin. Aikuisiällä nyt ehkä silleen, kyllä sitä nyt voisi ja pystyy. Mutta se jotenkin kyllä se lapsena kävi oikein etoumaan meidän mikään. Se on kaikilla omat kymmenyksensä. Joo, ja minä rakastan yli kaiken sitä riisivelliä ja riisipuuroja. Ja kyllä aika monet tuntuu. kaikkia En maitoruokia. oikein tiedä, tunne ketään, kenelle se ei uppoisi se riisipuuro. Muuta kuin oma itsesi. Niin. Niin. Se on vähän tämmönen outo. Tuohon väliin, tuohon ensimmäiseen väliin laitat sen. Siihen justis. Noin. Ja nyt me laitetaan aikoo 8 minuuttia ensin. Katsotaan tarviiko kääntää. Mulla on niin hieno ajastin, että minä en osaa sitä käyttääkään. Tää on nyt vähän tämmönen ajastin, jotta miekään osaa tätä oikein käyttää. Mikäs tähän nyt tuli? Joku halavautui tuo näyttö tuosta. 8. Nyt siinä on 8, niin laitetaan se 8 minuuttia ensin ja sitten käännetään, jos tarvittu. Kahtokin nyt tätä, kun tässä on nyt tässä on 8. Mummo on oppinut jotain. Niin. Tästä halavautui tää näyttö, niin Niin se pikkusen näyttää rupesi ihan mitä saat. kiukuttelemaan minulle. Se jotenkin meni ylikierroksille, niin joulupiirakota paistossa se meni vähän rikki. Täällä on nyt puuro hautumassa. Nyt on. Joo, nyt on kuumat höyryt ja pikkusen sitä tälleen välillä pari kertaa tässä tunnin aikana hämmennetään, niin sitten se sopivasti tulee semmoiseksi. Niin meillä sattui semmonen pieni moka tuossa, että tuo aluksi meni siis ajastimelle. Eli tuo ei lähtenytkään lämpimään. Me luultiin, että se on lämpimässä, mutta siinä oli tommonen. Se pitää olla tuossa timingilla, niin silloin se lähtee heti päälle ja siihen laitetaan se aika, miten pitkään se kattilan pitää olla pielle. Oliko se tuolla programmilla vai millä se oli? Niin silloin siinä oli niinku ajasti, niin se olisi lähtenyt sitten vasta pielle. Tunnin päästä pieleen vasta sitten. Nyt käännetään tuo pentissä. Eli nyt on ollut 8 minuuttia ja 250. niin joo. Pellin kääntökulma tapahtuu, ne ei ole vielä valmiita. Pieni hetki vielä. Mummo ei ole tyytyväinen, uuni ei paista niin tasaisen, Se ne on pitää pari kääntää. minuuttia. Kyllä nämä voisi ihan tälleenkin tehdä, mutta käännetään nyt kuitenkin. Aika tasaisen näköisiä ne oli. Tasaisen näköisiä, no niin. Eli se on just nyt. Ja nyt ne on just hyvät. Ei tarvi ennen ihmetellä, ne on. Ei, ne on, Ne on hyvät. just. Ne on just hyvät. Ja tässä nyt näkyy se, että silloin kun jos se puuro on kuuma, nyt se ei ollut, kun se ehti jäätymään vähän se. Jos se puuro on kuuma, niin se tulee kauniin ruskea tämä puuron pinta. Niin. Mutta nyt kun se puuro on kylmä, niin siinä käy just näin, että kun se kerkii jäähtyä liikaa se puuro, niin silloin se tulee tämmöinen vaalea pinnalta. Mutta maku on yhtä hyvä, että ei se silleen, mutta se on näkökysymys. Voilla voijellaan näin sitten nämä kaikki tästä pinnalta ja sivuilta ja hetken kun ne muhii, niin voi että on hyvän makuisia. Tämmöisiä kauniin ruskeita. Tää on ihan kohta valmis. On, aika hyvin on. Puurokin siellä nyt alkaa valmistumaan pikkuhiljaa. Nyt sen voit jättää hautumaan ja nyt se on hyvä. Yes. Suola laitetaan vaan siihen. Siinä se Topi. Topi on aina mukana. Topi on aina mukana maistelemassa meidän herkkuja. Nyt tehdään pikaiset maistelut tässä, ennen kuin meillä tulee sitten vieraita ja syömämiehiä ja muuta, niin maistetaan miten meidän pyöröset onnistui. Joko me näytin kameralle? Tämmösiä niistä tuli. Kyllä me pellillä kuvattiin, mutta eikö ole? Ai on näpäköitä. On näpäköitä, on muuten näpäkän makuusia. Ja sitten vielä, vaikka ne on voilla voijeltu, niin sitten vielä voita piälle. Aina niin voi. Voi, että on hyvä. Ja vielä jos meet wurstiikin laittaa, niin sitten tulee vielä parempi. No nää on kyllä semmosia, nää on niinku tuoreena kyllä semmosia, että ei Välttämättä tarvi ei. kyllä mitään, Niin. muuta kuin voit. Voin se Ei tarvii. välttämättä tarvii metukoita, mutta jos niinku suolastusta kaipoo päälle, niin ja voi, että sillikin sopii siihen kyllä aika hyvin. Oo.
Voita pitää olla tuolle topaakasti. Tää on nyt just silleen sopivasti, kun sen verran lämpimiä, jotta nämä voi pikkusen sullaa, mutta ei kuitenkaan polta enää. Mutta hyviä tuli. Ja tää on nyt sitten semmonen ohje, niin kuin tää perusohje. Ja jos on teillä kiinnostusta, niin voidaan jossain vaiheessa tehdä niitä gluteenittomia versioita. Eikö niin? Joo. Ja tämä onnistuu myös ohrapuurolla, jos joku ei tykkää riisistä. Niin, on siinä semmonenkin. Voi tuunata monenlaista. Joo. Mutta näin, pistäkää kommentteihin, jos gluteenittomat kiinnostaa, niin tehdään jossain vaiheessa sitten niitäkin aina, kun muilta askareilta keretään tätä keittiöhommaa pyöritellä ja videota täällä kuvailla. Katsotaan mitä videoa sitten seuraavaksi tulossa, mutta kiitoksia tosiaan kaikille vielä, kaikille YouTube-kanavan tilanneille ja näin, niin jatketaan tästä eteenpäin. Pistäkää kanavaa tilaukseen ja pistäkää videolle peukku, jos tykkäsitte ja palataan. Morjens!